Ja tervetuloa tänne Hunger Gamesin pariin. Mä olen Etsi ja me pelataan kenen kanssa ja missä? Mun kanssa. Ja se toinen kysymys. Ollaan Minecraftissa. Niinku jos mä hittaan rodilla. Oota. Jos mä hittaan rodilla, menetäks mä en menetä speedboostin. Okei, mä lähdin tänne ylös. Mulla on sellainen kultahost sitten. Okei, tänne ei tuu. No, mulla on chain host. Okei, no mulla. Sieltä tulee varmaan yksi tyyppi ainakin. Ja mulla ei oo sit. Onks sulla? Ei mulla. Eikö sä saanut sitä puukirrasta siitä? Eh. Mä sain puumiaka. Okei, no niin. Sä saat sit puolustaa meitä. New combo dida. Sä saat sit puolustaa meitä. Mulla on muuten Brawler. Okei, sä oot siin. Onks sulla? On. Sain nyt. Sain nyt tuota. Joo, mut mikä? Stone. Puumiakka. Stone. Vaihdetaan. Se on hienompi. Eiku, mikä toi on? Puumiakka. Aa, mä kuulin Stone silleen, voitko. Mulla on sellainen kulta chestplate. Tuossa ovella. Ja mä tuun hakemaan sen höystä. Juu. Mä löysin pihviivunista. No mä heitän sen tähän. No okei, okay, hei, täältä tulee tyyppi, tyyppi. Ah, tossa on! Tässä takana! Ota se! Eiku, tossa. Ei! Ota. Joo, mä tuon se tyyppi. Juu, ei midist. Täältä tulee jo tiimi. Lähtiks nää niinku oikeesti meitä pakoon? No niin, nyt sen susi kuoli. Lähetään tän perään. Joo. Tän näitten kahden. Ne saattaa olla uhkana. Edestä vähän mä voin puustaa sua. Ei tarvi, mä en halua mennä yksin, koska tää on tiimi. No joo. Ja ne bravaa meitä tästä. Ja kun kaksi tyyppiä hakkaa, niin se tekee aika paljon nämä. Noin, yksi rekt. Tän se on ihan pirun lovi. Lähetään sen perään. Okei. Okay. Koska mä en tiedä, missä se toinen on. Niin. Mä haluan ruokaa. Tuoda. Ai se on tuolla, voi goddammit! Mä vaan seuraan sua. Joo, hyvä. Jos mä oisin ollut trolli, mä oisin bravelunut sut tosta äsken. Okei, toisella on susikitti ja toisella on barbarian. Mauhrahenkeni. Mikä se hittas? Se käytti bravelunut. Ah, okei, sen kaverin se koira. Joo, mä tulin. Noi, rekt. Rekt. Mä en hyppää tästä. Mä hyppään täältä. Minne ne tyypit kuole? Tohon. Hei, tää on tyyppi. Otetaan nää kamat nopee. Joo, mennään tähän. Mä en tiedä, onko se tiimi, mennään tähän näin. Eiku, ei se tuu sieltä. Okei. Okay. Tuolla on tyyppi. Tässä on tyyppi. Mä näin. Mä sanoin tässä. Hyvä mun tappo, pirkeli. Noni, tuteis siitä kamaa. En. Mä tein siihen enemmän lämää. Onks sulla parempaa kuin parempaa? Hei, tyyppi. Oh god. Okei, täällä ei oo mitään kamaa. Hei, Sori. Mä vaan tavannut, sillä ei oo mitään. Mä oisin halunnut sieltä. Mä oisin halunnut sen flintin, mikä sillä oli täällä. Mä katsoin, että se oli tyyppi. Sillä ei oo flinti. Oh, kiitos. Sulla ei varmaan ollu mulle parempaa kypärää, kun sulle itsellä se on. Ei oo. Okei. Okay. Onks tossa mitään parempaa sulle, mitä luulet? Hei, mä heitin siihen yhden kultakengän. Hei, ja suplikit tulee tähän. Sä voit ottaa siitä ihan rauhassa. Okei, okay, joo. Onks sulla kompassia? Ei. Onks sulla? Ei. Otaks sä ne kultakengät tästä maasta? No. No sikosas. Ei, ne on aika yhteydet. Ei. Puol palkkia. Kyllä se voi auttaa sua sen puol HP. No joo. No oli kukki. Mä kattelen täältä. Ettei kukaan katso. Mä katson nopee, mikä on mun renderissä, on se 8. Mullakin. Aika pieni. Mullakin mun mielestä on 8, joo. Ei se oo pieni, se on normaali. Mä otan supli. Tän se ketä saa ensin. Ei, koska me jaetaan. Hei, tyyppi, taka. Missä? Mä siellä. Kyllä mä näin se. Mä miettelen, et missä muualla. Moikka. Mä jää ottaa supli. Ai, en mä lähtenyt sen perään. Tulee nyt supli äkkiä! Kasi tulee takasi! No! Go fuck yourself! Lag! FPS1. Fuck no, you. Rip. Sä et antanut mulle mitään. Mä oisin jakanu! Haluuks et niin, Timo Kyper? Joo. Eiku Aeron? Joo. Mä sanoin, et mä oisin jakanu. Nyt säkin oot kiltti. Mä oisin kyllä mieluummin ottanut niitä, mä oon tekemään. Ei kai sillä mitään väliä. Ei sillä mitään väliä. Ei oo, ei.
Mut puuttuu aika paljon Ironfulleja itseasiassa, mä oon silleen, mulla on kohta Ironfulleja. Mut puuttuu yksi palkki. Niinku yksi kokonainen palkki. Mut puuttuu yksi puoli. Kolme tiimiä enää. Ja yksi toi... Yksi. Mut ootko sä muuten käynyt lataamassa mun teksturipakin? En. You dick! Meinasin paljon... niinku ihan refleksistä syödä tuon sopan, kun mä menetin 3 HP. Oikeesti, menetit niin vähän. Joo, mut en mä syön. Onko Venäjällä on 1.6 minuuttia? Mennään seikkaille. Okay. Tiedätkö mikä on ihaninta murrosiässä? No. Voice crackit! Okei. Okay. Tuo oli sarkasmi. Ne ei oikeesti ihani. Okei. Okay. Joko sun ääni menee ihan korkealle, tai sit sun ääntä ei kuulu. Joo, mä tiesin. Se on oikeesti erittäin rastuva. Jos huomasit, niin mun ääni lähti äsken hetkeksi. Ha! Se yksittäinen tyyppi kuoli. Tikkas PvP. Täällä ei oo ketään. Onko se rajailuus? Okei. Okay. Mä vaan sanon niinku okei. Okay. Mä kysyin sulta kysymyksessä, vastaat okei. Okay. Joo. No okei. Okay. Johonkin kysymykseen voi vastata kyllä okei. Okay. Vai voiko? Eikö. Raja tulee, juokse. Kasi juokse. Mut vai mitä, että sun video, nimi tulee tässä videossa vielä olla 8-PVP? Vai 8? Kumpi? Laita 8. 8. Vai 8? Vai 8. Tai 8. Ei sillä väliä. Tikkas PVP. Food, please. Takana on tyyppi. Panko. Eli mä. Oh god! Eikö mä ollutkin hauska? Se on ruma. Hei, tää on tyyppi. No, hei, kun sekin oot sinä. Mitä? Miteks se? Mitä? Ihmettä. Mä boostan sen. Tai ei voi tehdä mitään. Ja. Mä bravlaan sut kohti sen eteen, jos ei sä oleta juoksemista. Älä pompi. Täällä on tyyppi. Täällä on tiimi. Joo, mut se menee hakkaan, niin kato. Täällä on Timo miekka täällä toisella. Joo, mut targetataan tää. Joo. Sä laittu TNT tietysti. Ei haittaa. Lol. Kuitenkin se tiimiläinen olisi kuollut siihen sille, että lolololololol. Ha! Sen tiimiläinen kuoli just. Se menee veteen. Yes. Tiedätkö miksi? Pusta. Noni. Easy. Saatko se timanttini joka? Sain. Ok. Mä tarviin Voin saada sen. Sä oot niin kiltti. Mä annan sulle sopan. Okei, okay, joo. Sä saat tän. Sä annat mun sopa. Joo. Reilu vaihtokoukka. Joo. Se oli kivimiekka vai mitä? Häh? Oliko se ollut kivimiekka, minkä sä heitit? Okei, no mä annan sulle sen kivimiekka. Anna mulle se kivimiekka. Juu. Kato, mulla niin kuin ei näyttä. Oh god, kato kuinka lähellä noi rajat on muuten tossa vieressä. Okei, no mä lähden pois. Let's runny! Me varmaan voitetaan tämä matsi. Sä siis lähtenyt samaan suuntaan, mä juoksen täällä sillalla vielä. No joo, me varmaan voitetaan tämä matsi. Tiedätkö mitä? No. Mä voitan. Katoppa. Ei se olekaan tyhmä. Ei mitä? Mä voin sen sanoa. Mä kato, ajattelin, että se olisi vielä taas spawnnut. Mikä tää kakku? Mitäköhän se jätti muuten on? Sinne pakko olla, jos sä ihan sairaan lähes spawnia. Onko sulla kompassia muuten? Ah, se ei. Tulee! Se tulee! Apua! Let's... FPS dropit. 5-5. Se meni tonne. Jaa. Mitäks no. Mä? Braulaa mut sinne. Mä bravlaan. Otetaan DM. Eikö mä haluan bravlaa? Bombi. Se kato bravlas mut saman. Mitä? Tippusko se? Ei. No. Eiku joo, se putos. Se on tuolla noin. Missä se on? Siellä. Ah, siellä. Siellä. Missä se on? Siellä. Juokse. Juokselleskin. Juokse. Ei. Juhu. Saanko se hittiikin paljon? Sain, jonkun verran. Okei. Okay. Mut sit mä ground poundasin sitä, niin se eläni sinne ylös. Okay. Haha. Noniin, riippu. Ja kuka tuli kliinappaamaan? Ei ku, killstealaamaan. Sää. GG. 8 levu. GG. 8 mukaan nimetty nuo levut. Joo. Kyllä. Kiitos kun katsoitte. Painakaa peukut ylöspäin, jos piditte. Nähdään seuraavassa videossa. See you later. Mun tarvitsisi oli keittää.